saapunut väärään maahan huivini kanssa. Jatkan eteenpäin. Lähde menee baabuska siitä. Kärsimyksen jälkeen tultiin kuosittautua Ulaanbaatarin parhaaseen Burger Kingiin. Parhaaseen ja ainoaan. Ei oo Whopper maistunut näin hyvät vähän aikaa. Tultiin siis Terellistä bussia tänne. Bussimatka maksaa euron per nenä. Kesti semmosen 3 tuntia. Se bussi oli ihan ok, mutta se huippunopeus oli 50 kilsaa tunnissa. Eli sama matka olisi varmaan voinut tuossa semmoisessa 1,5 tunnissa. Toisaalta tuo tiet oli aika eksoottisessa kunnossa, sitten kun olisi mennyt kovempaa, niin se olisi ollut aika hurjaa se kyytikin. Ei, kun se olisi ollut Russian style. Siinä vaiheessa se olisi mennyt kovempaa. No joo, mennään niin kovaa kuin pääsee. Ollaan kotiuduttu Ulaanbaatoriin ja käyty suihkussa ja vähän meikattu ja tähän laitettu tukkaa kuntoon. Lämmin suihku, ihana asia maailmassa. Puhtaat vaatteet oikeastaan. Käydään etsiä vähän raflaa ja vähän mättöä ja kaljaa tehdään sunnuntaina kunniaksi. Päästy ruokakortissa tänään. Mitä me syödään? Me syötämme bolognese, tosi erikoista. Me syötämme burgeria, ala Mongolia. Ekat ja vikat turresafkat. Pitää kuosittautua vielä. Ja kaljaa. Onks kuoseis? Onko näin, että viini, joka on melkein pakastettu, pumppu siis, ei maistu hirveän hyvälle. Mä yritän lämmittää sitä. Oliko kaljaa? Joka on jääkylmä. Ulaanbaatar on silleen hauskasti laitettu vuoreen väliin, että se on niinku laaksossa. Ja huomattiin äsken, miksi se on perseestä, koska käveltiin semmoista tietä pitkin ja semmoiset pienet huumit tuli. Smogin nykyaikaisuuden ja kehityksen hajut tulivat nenäämme ja molemmat alkoi hoipeitella siellä kun olisi ollut kännissä. Täällä on paljon korealaisia restauraneja, mihin voi mennä syömään hyvää mättöä hyvin halvalla. Eilen mentiin tosi semmoisen Lonely Planetin suosittelemaan ihanaan Irish ravinteliin, jossa ensimmäinen 3 kertaa enemmän rahaa kuin siinä korealaisessa restaurantissa, missä olimme käyneet aikaisemmin. En ollut tyytyväinen. Turreja täynnä oli se. Älkää meikö Džingis Khan Irish pubin. World Bank pitää huolta tästä mestasta vai? Huomaa kyllä. Tää legendaarinen Džingis Khanin autio. Kenenköhän Englannin tunnille me just päästiin? Se oli tommonen 2 mongolialaista nuorta tuli, tai siis anteeksi ulaanbaatarilaista nuorta tuli kysymään meitä, että voitaisko me keskustella heidän kanssaan englanniksi. Heillä oli ilmeisesti semmoinen joku koulutehtävä, jos ne oli kirjoittanut englanninkielisiä lauseita sinne. Tämmöistä basic mättöä, mikä sun nimi on ja mitä sulle kuuluu ja kuka sä oot ja mistä sä tuut. Mongolia on ihan hämmentävä iso maa, about 5 kertaa Suomi. Ja täällä asuu semmoinen 3 miljoonaa ihmistä. Täällä on aika paljon lääniä kaikille, enemmän kuin Suomessakin jopa. Ja niistä 3 miljoonasta about 2 miljoonaa asuu tässä Ulaanbaatorin pääkaupungissa. Siellä riittää kyllä aika paljon noita aroja noille kaikille nomadeille tuolla ulkopuolella. Aika paljon nomadeja muuttaa tänne kaupunkiin just paremman elämän toivossa, mutta eihän tietenkään löydä sitä, vaan ne päätyy tonne laitakaupungin slummeihin niin sanotusti. Mikä on aika sääli, mutta minkäs teet? Globalisaatio tulee tännekin. Mitäs mieltä saat globalisaatiosta? Globalisaatio on kulttuurimurhaa. Muistakaa se lapset. Safkahan täällä perustuu täysin lihan ympärille. Tässä alkusyksystä niin tosi paljon syödään lampaanlihaa, tai sitten jos ainoastaan syödään lampaanlihaa. Talvella siirrytään heppaan, koska sitten se on vähän rasvasempaa ja saa vähän lisää energiaa siitä. Ja kevät talvella sitten siirrytään vuohenlihaan. Ja aika hämmentävää, että täällä nimenomaan possu, lehmä ja kana on niinku kaikkein kalleimpia lihoja. Kun sitten taas lammas, hevonen ja vuohi, niin ne on niinku kaikkein halvimpia lihoja täällä.
Ja Suomessa, niin kuin eikö lammas ole aivan törkeen kallista ja kukaan ei saa tehdä sitä, niin se maistuu ihan villalle aina. Mutta tää se on tosi hyvä siis. Siitä tulee tosi pehmeet eikä se maistu yhtään navetalle. You know that place between us, sleep and awake, where you can still remember dreams. I swear I'll always love you, and that's where I'll be waiting. Käsillä on viimeiset hetket täällä Mongoliassa Ulaanbaatorissa. Meillä on ollut hauska reissu, ollaan oltu kansallispuistossa ja sitten vietettiin vielä 4 päivää tuolla pääkaupungissa kierrellen ja ihmetellen ja vähän flunssaa parannellen. Ja täytyy sanoa, että alkusokin jälkeen niin mä aloin oikeasti tykkää tuosta kaupungista, vaikka se nyt olikin vähän neuvostohenkinen niin sanotusti. Aika karmasevia kerrostalokomplekseja löytyi kyllä. Myös meidän majoittajalla oli aikamoiset näkymät siellä heidän pihapiirissään ja myöskin oli toi rappukäytävä aikamoisen näköinen. Mutta niin kuin sanonta usein menee, niin moni kakku on päältä ruma, mutta sisältä saattaa löytyä hyviä juttuja.